Moi, tää on LPS. Siinä on vähän ponejakin, mutta tää on ykkösosa. Klank, klonk, klank, klonk. Tänään on elätulituspäivä. Miksi kukka tippuu aina? Se pitää nostaa aina. Ja tuo nauruosa. Ne tippuvat aina ne kukat. No en sitten nosta sitä. Mitä sinä metelöit? Minä en pystynyt nukkua. Kukka tippuu joka päivä. Ai, mutta tänään on ilatulituspäivä. Sitä juuri sanoin! Ai! Jee! Ai! Minä lähden pois täältä. Minä lähden yläkertaan. Sama juttu täällä. Mitä täällä vois tehdä? No. Ihan mitä vaan. Mä menen metsään, mä lähden metsään, mä lähden metsään. Mä oon metsässä. Mä oon. Pöm. Hiu. Herätys! Kokkoloolo! Onpas kiva kakkapäivä. Eiku äijä. Tänään on ilatulituspäivä. Ai! Mä lähden metsään. Miksi mä en syönyt aamupalaa ees? Omenat tippuu. Omenat tippuu. Jimi tippuu. Ei siis. Omenat tippuu. Nom. Kiitos. Nyt mä lähden metsään. No.